Ja se on Teemu Dustmoversilta morjes. Homma näyttää siltä, että hyvältä näyttää. Mutta lähdetäänhän kahtelemaan, miltä se hyvä sitten näyttää. Ai niin, ja painasehan tuota punaista tilaan nappia, se auttaa paljon. Can you hear my heartbeat calling? Can you feel the love we're falling? Just take my hand and take me home tonight. Throwing caution to the wind, I'll take a chance and let you in. Just take my hand and take me home tonight. About this place, but I don't wanna leave here if you're just gonna stay. Changing like the seasons, been wasting all this time. Should be like satellites cast beyond the sky. Believe our
Tässä on tässä pöydällä nyt kyllä tämmönen melko hallittu kaos, mutta kattos poika. Näillä pitäisi saada uudet penkit kiinni. Lujuuslaskelmat on tehty ja sitten on vielä ammattimainen hitsarikki ollut asialla. Niin kyllä näillä pitäisi penkki pysyä. Ainakin paremmin pysyy kuin alkuperäisillä. Eli 5 millisestä lootusta on tuo. Vaikka sieltä Time-Pekinike pettäisi, niin se ei kuitenkaan lähde penkki irti, koska se on vielä nuitten varassa. Elikkä semmoset tuli tehtyä, niin kuin tuossa videolla vähän näittekin sitä, että ihan loppuun asti, mutta näitte kuitenkin. Sitten täällä alkaa olla jo tosiaan kanssa sillä ihan jees mallilla. Tuolla on kaikki kiinni. Ratio pitäisi hommata vielä siihen jostain. Joo, sitten sehän oli tuo takapenkki tosiaan vaimenneltu kanssa. Siellä on vielä hommat vähän kesken. En tiedä mitä mielipiteitä herättää, mutta LED-valot tulee sisälle. Väriä vaihtavat ledit. Mutta ne tulee sillä, että ne ei näy mistään. Ja sitten mitään näkyvää katkaisintakaan niille ei oo. Elikkä ulkopäin sä et kyllä tiedä, että siellä on valot, mutta niitä voi sitten pitää tarvittaessa. Ja joo, siihenpä minä ensimmäisen penkin istutin. Se kävi oikein niin hyvin niillä adaptereilla. He lähettää tuonne toiselle puolen kahtomaan. Eli joo. Ja nämä adapterit sitten on rataa käyttöön tarkoitettu. Eli tieliikennekäyttöhän tämmösiä ei luonnollisestikaan tule. Eli pelkästään rataa käyttöön. Mutta siihen se penkki asettuu. Nyt se näyttää olevan vielä korkea. Ottakin pikku hetki. Noin, nyt kun sitä pisti vähän alemmaksi, niin sepä ennen olekaan niin korkean näköinen. Elikkä vaikka kaikki pelotteli, tai ei nyt kaikki, osa pelotteli, että ne jää korkealle. Mutta, minusta ei tuo nyt hyvin korkealle jää. Oikeastaan noilla sääjöillä melkein pääsee alemmaksi kuin mitä sillä vakiopenkillä. Ja se, että näissä on säätöjä muuten niin paljon reilummin kuin on kaikki reisituet ja nämä. Elikkä joo, siinä oli semmonen homma. Nämä sitten pitäisi värjätä nämä penkit. Autodudelta tuli se setti. Tilasin tuossa joku aika sitten, niin siitä katsellaan sitten tarkempi video, kunhan nyt saa molemmat käymään näistä. Adapterit pitää vielä ottaa tuoltakin pois. Ne pitää siistiä ihan kunnolla ja sitten maalata. Elikkä kyllä sitä vaan sillä osin hyvää tulloo. Sisusta alkaa olla ihan tällainen, eli thumbs up. Mutta sitten siinä on takarengas. Ja sitten kun siinä on vielä semmonen homma, että se takarengas on kiinnikin jossain. Sitä äkkinäinen väittää semmosen homma, että akselista on paikalla. On se vaan mukava tunne, kun sai tuon tuonne. Kuitenkin siis tää on niin pitkään odotettu. Niillä ois vielä tungin kohdat pitää muolata, kun silloin oli tunkit niissä, niin eipä pystynyt muallomaan, vaan se on nyt kiva, kun siellä on taka-akseli paikalla ja iskarit on uudessa mualissa ja jouset on uudessa mualissa. Taas ne uudet jarruputket vielä tuonne. Siinä on ne pikkunen työmua. Mutta ei nyt mikään mahoton. Se on kuitenkin pian asia, että täällä on jo nämä paikallaan. Pikkusen kärsi maalipinta tuossa paikalleen laittaa, se pitää paikka muolata. Mutta sillepä ei maha mitään. Sitten muolattaa se täällä, niin sittenpä siihen ei tulekaan mitään jälää.
Elikkä hyvin pitkälti semmonen oli taas tämäkin viikon loppu. Flunssa mennään olla sitkeä, tämä on nyt jo toista viikkoa ja... Elikkä taas oli vähän kiireistä tässä, kun teki noita adaptereita ja taka-akselia, venkslas ja muuta, niin ei keritty vieläkään niitä kumia pistää vantteille. Mutta oikeastaan minä varmaksi tiedän, että ensi viikolla ne on jo päällä. Melkein voi laittaa E30 pantiksi, että kumit on ensi viikolla niillä uusilla vantteilla päällä. Mutta kiitos kun katsoit video, jätähän kommenttia, tykkää videosta, jos et vielä tilannut kanavaa, niin pahan tilluu se. Näillä eväillä palauttaa ensi viikon loppuna uudestaan asiaan, se on morjes!